Lahden seudun liikenteen reittiopas auttaa matkanteossa. Reittioppaasta löydät bussit kartalla, vyöhykkeet A:sta D:hen, linja-autopysäkit, linjojen reitit, aikataulut sekä häiriötiedotteet. Näin käytät reittiopasta. Näet liikkeellä olevat bussit valitsemalla kartan asetuksista liikennevälineet. Zoomaa karttaa ja näet bussin linjatunnuksen. Hae reittejä kirjoittamalla osoite tai käyntikohde. Voit hakea reittejä myös sijaintisi perusteella. Saat näkyviin reittivaihtoehdot luettelona ja kartalla. Jos matkustat vasta myöhemmin, voit säätää päivää ja kellonaikaa. Kävelymatka pysäkille näkyy katkoviivana. Oranssi osuus kuvaa bussilla tehtävää matkaa. Näet myös, missä kohtaa vyöhykkeet vaihtuvat ja tiedät, mille vyöhykkeille sinun pitää ostaa lippu. Käytä reittiopasta osoitteessa lahti.digitransit.fi tai Valtti mobiilisovelluksen kautta.